Mulla on nyt koejossa Volvo S60 T8. Autohan ei sinänsä ole mitenkään uutukainen. Otin tämän pitkästä aikaa koeajan ihan sen takia, koska mä oon aina tykännyt tästä autosta ja oli kiva nähdä, miten tämmöinen perinteinen sedani ladattavana hybridinä pärjää tämmöisten crossoveriden markkinoilla. Että onko tämmöisen aika jo mennyt ohi? Mun mielestä ei. Hypätään kyytiin, niin näette vähän lisää. Että tämähän ei todellakaan tarjoa mitään uutta. Tämä S60, vaikka tää onkin Black Edition malli, jossa on sitten vähän tommosia ulkoisia höysteitä ja varusteita, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mä oon aina tykännyt tästä S60. Ja jos puhutaan ihan tavallaan omista henkilökohtaisista tarpeista, että tää on niin kuin riittää oikein hyvin. Ainakin mulle, ja uskoisin kyllä, että varmaan monelle muullekin, eikä ihme, koska tämähän on käynyt erittäin hyvin kaupaksi uutena. Ja ulkoiselta muodoltaan mun mielestä on yksi parhaimman näköistä autoista, näistä perinteisistä perheautoista. No, nämä on makuasioita, toinen taas tykkää kuka mistäkin, mutta tässä on mittasuhteet musta niin ihan jetsulleen kohdillaan. Tämä on sopivan kokoinen, tämä ei ole liian iso lohnake, tämän saa helposti parkkiin, parkkiruudut ei täyty liikaa, tämä on helppo taittaa ja kiva taitella kaupungissa, mutta kuitenkin tarpeeksi iso sitten ollakseen hyvin vakaa tuolla maantiekurvailussakin. Ja auton korimalleistahan Koupe on se mun ehdoton suosikki, mutta nyt en muistakaan edes milloin viimeksi ajanut uudella Koupe-mallisella autolla. En jaksa muistaa sitä aikaa, siitä on niin pitkä aika. Joku varmaan ollut 800 Bemari. Niin mutta nämä sedanit, mä oon tykännyt näistä aina. Että en mä tiedä, onko tämä sitten tämmönen keski-ikäistyvä ihminen alkaa haluamaan näitä sedaneita. Tai ei se kai nykyään ole. Keski-ikäistyvät ja vanhat ihmiset haluaa crossovereita. Että sieltä on niin helppo tulla ja helppo mennä, kun on niin kankeet jalat. Mutta mä oon tykännyt aina näistä. Tässä on kivasti matalalla, tää on dynaamisen tuntunen ajaa. Ja se mikä jännä, mä mahdun tonne oman ajoasunnon taakse edes jotenkin istumaan. Mitä ei oikein mennyt tapahtuu uudessa viitossarjan Bemarissa. Että sinänsä tää on oikein niin täydellisen kokoinen auto. Ja suorituskykyhän on ihan järjettömästi. 455 heppaa. Että niin kuin kulkee todella hyvin. Mä oon tämän viikon koeajon aikana ajanut autolla 700 kilometriä. Ja ajotietokoneen mukaan keskikulutus 5,8 litraa. Ja aika hyvin se pitää paikkansa, koska mä laskin sen ihan perinteisesti laskukaavan kautta, että paljonko on tankkiin mennyt bensiiniä ja sitten kun tietää kilometrimäärän, niin siitä voi tehdä laskutoimituksen. Ja 5,69 litraa satasella on mennyt bensaa. Eli aika hyvin pitää Volvon ajotietokone kutinsa sen suhteen. Auton toimintamatka tämän mun koeajon aikana on sähköllä ollut se 60 kilometrin kantturoissa. Siitä mä en ole mitään erillistä tämmöistä testiä tehnyt, että kuinka paljon oikeasti se pääsee. Mä oon niitä testejä nyt tehnyt tänne Kaasuilan YouTube-kanavallekin on muutamia, niin voi käydä sieltä katsoa. Nimenomaan X60 T8-stakin tein, niin en sen takia nyt tehnyt mitään semmoista toimintasadeennätystä. Mutta siellä 60 kilometrin kantturoissa se on tämmöisessä pakkaskeleissa ollut. No nyt on vähän plussaa, mutta kuitenkin. Eli oikein kohtuullisen pienellä polttoainekulutuksella tällä autolla pääsee. Ja edelleenkin, kun täytyy muistaa, että täällä on 455 hevosvoimainen tykki alla, niin täytyy suhteuttaa myös siihen, ja varsin iso auto. Eli auto on mulla ollut öisin vaan latauksessa. Ja taisi olla noin yksi päivä, taisi olla niitä ei ollut ladattuna ollenkaan. Että muulla on ennen ladannut ollenkaan. Että öisin latauksessa ja aamulla kun lähtenyt, niin akku on ollut aina täysi. Niin näin pienellä vaivalla pääsee kuitenkin hyvin maltilliseen kulutuslukemaan. No luonnollisestikaan se ei ole lähelläkään sitä VLTP-lukemaa, mutta se nyt on niin kuin aina näiden ladattavien hybridien kanssa, se kulutus on hyvin erilainen erilaisilla kuskeilla. Se johtuu hyvin pitkälti omasta käyttötavasta, miten autolla ajaa. Että lyhyttä pätkää ajava ihminen saattaa päästä jopa ihan nollakulutuksellakin. Mutta ihan täydellinen tämä autokaan ei ole. Ja nimittäin mä oon aina ennen ajanut nämä T8 kesäolosuhteissa. Ja nyt tämä oli ensimmäinen kerta, kun pääsin myös talvellakin ajamaan, niin nämä talviolosuhteet on kyllä
näiden Volvon ladattavien hybridien ainut kompastuskivi, mikä on sinänsä varsin hassua, että niin ruotsalaisvalmisteisen firman kompastuskivinä on talvi. Ja nimenomaan tuossa vetotavassa. Eli kun ajetaan sähköllä, autohan on takavetonen. No ei se mitään, se on ihan ok. Että auto on takavetonen, mutta sitten kun mennään nelivedolla, niin hörähtää polttomoottori käyntiin. Eli polttomoottori vaikuttaa etupyöriin. Ja se on musta toteutuksena talviolosuhteessa todella huono. BMW ja Mersu esimerkiksi, niillä se on samassa voimalinjassa, eli se voi tehdä sähköllä nelivedolla. Ja liukkaisolosuhteessa käy jatkuvasti niin, että takarenkaat lyö vähän tyhjää, sitten tulee viive ja hetken päästä sitten moottori hörähtää käyntiin ja etuveto tulee mukaan ja sitten on nelivetonen. Eli sen tapahtuu aina viivettä. Okei, täällä on sitten valikosta löytyy suoraan sitten valinta, että sä voit ottaa niin kuin jatkuva nelivedon, mutta sittenhän mennään luonnollisesti polttomoottorin ja sähkön avustuksella. Eli se on mun tosi paha miinus kyllä, että sä kun sähköllä ajaa sitten puhtaasti nelivedolla, kun sitten tulee sitten ikävää viive. Ja auton käyttäytyminen liukkaisolosuhteissa on myös, jos haluaa ajaa vähän reippaammin, vähän semmoinen hassu. Se ensiksi tarjoaa peräsivulle ja sitten kun neliveto tulee mukaan, se vähän puskee. Et se ei ole semmoinen kovin looginen. No sitä varmaan suurin osa kuljettajista ei edes oikeastaan edes havainnoitse semmoista asiaa, mutta mua se vähän ärsyttää, tai aika paljonkin ärsyttää. Ja sitten kun vertaa miten hienosti BMWn ja Mersun systeemit toimii, niin siinä tää on kyllä valovuoden jäljessä, mutta aika harva autoilija maailmassa painii tämmöisen talvisten olosuhteiden kanssa, että sinänsä me ollaan siinä vähän niin kuin kärsijöinä. Mutta nyt tämmönen kun on kuiva asfaltti ja 10 astetta lämmintä, niin ei tässä ole mitään ongelmaa. Se menee ihan hyvin. Järjestelmä hoitaa hienosti ja välillä mennään sähköllä ja välillä mennään polttomoottorilla tarpeen mukaan. Niin tässä tilanteessa sitä nykimisiä ei huomaa luonnollisestikaan. Että sen nykäisyn huomaa ainoastaan silloin, kun on liukaspinta. Auto maksaa Karvanalta 70 000 euroa. Tässä on lisävarusteena toi audiopaketti ja metalliväri ja tommosta on lisävarusteena. Onhan kyseessä sinänsä varsin niin kuin tyyris auto, mutta kyllä tällä saa niin kuin todella paljon ominaisuuksia. Ja erittäin toimivan ja hienon paketin saa kyllä tässä alle. Että olen tykännyt kyllä ajaa tällä ja on ollut varsin kiva viikko ajalla. Ja mikään muu autossa ei ole kyllä ärsyttänyt kuin toi voimansiirron toteutus tosiaan näissä talvissa olosuhteissa. Nyt taas kun mennään kesään, niin tämä on oikein makus auto ajaa. Et sinänsä se on todella iso kömmähdys kyllä, mutta muuten on kaikki toiminut niin erittäin hyvin ja laadun tunne on läsnä. Tämä tuntuu hyvältä toisin kuin uusi Volvo tämä EX30. Ja toivon todellakin, että nämä uudet Volvot eivät mene tuohon samaan sarjaan. Pahoin pelkään kyllä, että menee tähän samaan tyyliin kuin tämä EX30, jossa on muista laadun tunne ja semmoinen hienouden tunne kokonaan loistaa poissaololla. Että siinä on kyllä menty merkittävästi taaksepäin. Tämä on semmoinen ihana tuulahdus ajasta, jolloin kaikki oli vielä hyvin. No ei se mitään, onneksi näitä vielä kaupasta saa. Ja ymmärrän kyllä täysin ihmisiä, jotka tämmöisen ostaa kyllä. Että jos kestää sen voimansiirron pykimiset, niin kuin varmaan suurin osa kestääkin, ennen että muuten olisi myyty niin paljon, niin tästä saa kyllä lähes täydellisen paketin. Eikä se varmaan nyt monia ihmisiä sille arkia, jossa häiritsekään, kun ajelee sille tasaisesti arjessa, niin katsoo silleen vähän sormien läpi sitä hommaa. Mutta tämmöistä autopuristiasi vähän sitten kismittää välillä niin sanotusti. Koska sen voisi tehdä toisellakin tavalla. Siinä tämmönen lyhyt koajo S60 Volvosta. Hieno auto, jos mietit tämmöistä autoa, niin älä hetkenkään epäröi.